Hyvää päivää. Nyt tehdään vähän kanan minuuttisuikaleista. Siinä on yhteensä 900 grammaa kanasuikaletta ja sitten tehdään siitä semmoinen pieni kanakastike, mihin tulee kermaa 15% ja vähän viinietikkaa ja omenaviinietikkaa. Ja jasminiriisiä ja vähän sokeria ja voita ja yksi chili ja yksi punainen chipali ja sitten Cajunin Louisiana kanamaustetta ja grill mix chili pepper garnickia ja SPG salt pepper garnickia. Näitä aineita tulee tähän näin, niin pistetään nyt ensimmäitteeksi, aloitetaan sit siitä, että pistetään riisit likoamaan. Elikkä, siinä meillä on kattila, missä on kylmää vettä. Sitten pistetään tonne sille sopivasti, kun tässä tulee aika iso annos. Tommonen. Tässä oli toi kilon verran tästä pussista. Tätä jasminiriisiä Golden Sun Lidlistä hankittua, niin pari euron pussi, 10 minuuttia, niin sypsää. Sitä meni about semmonen puoli pussia. Riisit on aika nopeasti kumminkin niin kun sitten ready, niin. Elikkä tässä meillä on nää miedosti suolattu kanan minuuttisuikaleet. Kaksi kappaleet, 450 grammaa. Pannua noin 10 minuuttia. Tässä vaiheessa vaan vähän rasvaa, sitä lisätään sitten kun pistetään kastike. Kuumalle pannullemme ja kanaa. Vähän pienentää levyä. Sitten taas. Nyt heitetään vaan tosta noin. Varovaisesti, kun sormet lähenee, en ole niin taitava. Siinä on chilit ja
Kibuli. Nyt on sen aikaa ollut kyllä tää meidän kana nesteessä täällä näin. Mä oon vähän huudellut sitä jo. Ihan vähän huudellaan vielä. Mä heitin tässä vaiheessa vähän öljyä riisien joukkoon ja sit ihan vähän suolaa, ei paljon. Sit heitetään nää sipulit ja chilit tonne. Sit otetaan teelusikka ja sanktepe 2 litraa. Yksi teelusikallinen. Grill mix chili pepperiä. Puolitoisteen lusikallista. Sitä voi sitten oman maun mukaan pistää, jos haluaa. Jos haluat tulisempaa, mutta me ei nyt haluta, kun tätä syö muutkin. Sitten rupii Louisiana kajunia. Puolitoista teen lusikallista. Terveydeksi. Ja sitten pistetään tätä kunnon voita. Tollanen hyvä pala. Sitten tätä riisiä voitais ihan pari kertaa vaan se sekoittaa. Sitten se annetaan kohta olla toi riisin tossa noin ja tulla ihan itsekseen kypsäksi. Pistetään tätä omenaviinietikkaa. Tuommoinen pieni lasi tässä näin, niin hyvin pieni lasi, niin pistetään tuon verran. Väkiviinietikkaa. Tätä heittää sit hyvin pieni määrä tohon noin, ettei pistetä kun tonne lasin pohjalle vaan vähän. Sokeria. Tuoda sitä makeutta tohon vähän. Tuommoinen 1,5-2 ruokalusikallista. Sitten me voidaan pistää ruokakermaa. Tää on sitä 15%. Levy pistetään riiseistä kakkoselle ja ansiine. Omaiset on nähnyt. No niin, lisättiin Louisiana kajunia 3 teelusikallista tähän kastikkeen joukkoon. Oli liian vähän mun makuja. Kohta maistetaan uudestaan. Muuten oli hyvä jo. Eihän tää etikkainen varmaan kaikkien makuun, mutta kunhan ei sitä liikaa pistä. Voi vähän varovaisemmin pistää, jos itse haluaa kokeilla, niin välttämättä tarvii noinkaan paljon laittaa, mitä mä laitoin. Mulla oli tossa ranskan kermaa ihan vähän, niin
Pistetään tuonne vajaa puolen purkkiin. Vajaa puolen purkkiin tota. Crème française. Levy voi pistää kolmoselle. Maistetaan taas vähän tästä ja joo. Oikein hyvä. Lisättiin vähän tota rasvaa vielä tuohon. Se varmaan huutaa sitä vähän. Ei se annosta kohde sitten niin kauheasti tule, mutta yleensä noin kastikkeet, jotkut kastikkeet vähän sitä vaatii, esimerkiksi joku chilikastike ja tämmöinen, siihen tulee paljon poitoja. Sitten kun mulla tuota riisiä aika paljon tossa, että siitä tulee niinku useamman päivän annos, niin ei tuota rasvaa nyt tuu varmaan anno, mitä sitä tulisi. Käytettiin joku no. 50 grammaa käytettiin koko annokseen. Mulla menee varmaan sitten niinku useampaan annokseen. Menee varmaan 6-7-8 annosta tästä tulee varmaan. Niin ei se ole sitten joku vajaa 10 grammaa per annos. No niin. Katsotaan sitten meidän riisejä. Ui. Ne on hyviä. No niin. Siellä meidän riiset valmiina. Oi oi, että tuli hyvää muuten. Sitten pistetään tää meidän kanakastike tonne neisiä joukkoon. Sitten vaan sekoittamaan. Oho. No niin. No niin. Nyt päästään maistamaan meidän riisiä ja etikkaista kanaa. Kanakastiketta. Suikalle kanaa. Etikkaista suikalle kanakastiketta. Hyvää riisiä. Aika hyvä. Totta kai me vähän sitten lisätään tätä habanero. Tässä puuttuu vähän tota omaan makuun vähän potkua. Heti tuli parempi. Joo. Joo, tota. Nyt onnistui ihan hyvin. Hyvin meidän toi. Kanarinsi annos.
ensi kerralla voisi tehdä noita siipiä. Katsoa jotain vähän erilaista siipikastiketta siihen. Ja tehdään vähän ehkä jotain lisukettakin. Itse kumminkin tykkään noita siivistä ja niin miksen mä sit kuvais lisää siipivideoitakin. Joo. Mut ei mitään hei. Näihin kuvia tunnelmiin. Ja teille hyvät päivänjatkot. Jommo.